hieman kovaa. Morjesta vaan tälle meikäläinen yksi PvP. Mun puhutaan vähän survivaliksi ja kaputus PvPn kaa. Moro. Lähdetään tonne keltaiselle. Häh? Oi juma mitä armoria. Mä löysin sulle chain chestplate itselleni ja iron chestplate. Lähdetään tänne mennään vasemmalle ja ylös. Tänne. Mä en nyt jaksa mennä aina sinne. Varo. Mä pannaan. Onks niillä aseita? Mä otan sen tiimikaverin pois sun kimpusta. Ei tässä on, sille ei aset. Heitä mulle ase. Nopee. Heitä ase. Oota mua hetki. Oota, mä en oo siitä lähelläkään sua. Otetaan nää. Mä komboon niitä. Vitsi kuis. Mulla on lovit. No. Katot. Onks sulla mulle ruokaa? Daa. Ota nyt kuvaa. Miks? Okei. No, aloiksi. Terve YouTube kanavalla Hamburgen ja täysin. Perve. Olen sanomassa perve. Tänne. Ja sä aloitit vähän myöhässä ehkä. Aloitit jonkun. Hei muuten vitsi, tosta meni sen sun parhaat fightit pois. Toi tappoi just tossa, tai me tapettiin 2 tiimiä. Mun kanavalta jos kattoo, niin sen tietää ja nyt. Aika harvoin mä kuvaan silleen, että mun kaverikin kuvaa. Lähetän mun turvaamaan. Hei tossa mulle paremmat, ei kun ei nää ois paremmat, mutta on myös vähimmät. Okei. Supplui meidän ei kannata edes yrittää ottaa. Sitten jos sä sen teet. Watch out. Okei. Mistä sä kuvat 60 fps, jos ei vaikuta kuin sun koneella? Miksi mä? 20 fps on vaan ihan hirveä laatuma, kun mä vaan 30. Hei mä löysin enchanting table, mut siis 20 fps pyörittää ihan kamalan näköisenä. Siellä kaivossa on sitten enchanting table. Tai riippuu vähän muistakin asetuksista, mutta mä en nyt niistä niinku tiedä. Kun mä jaksa opetella. Löysin itselleni host. Siellä kaivossa enchanting table, jos sä haluat enchanttaa. Onko kylmäis? Tuu kaivolle. Tuu kaivolle. Mä menen yhteen tuolla soissin, kun sä oot siinä kaivolla. No, missä oot? Siinä. Mä pääsin tosta. Tai joku teidän mies. Okei. Ei kun kyllä tää tyyppi kuva. Kato mun armorei. Niin. Mullakin on 1 throwing TV. Siellä on sit enchant table. Ei se ota sun damaa. Hei, täällä on joku mies. Nokkas mut alaspäin. Joo, se vaan bovaa mua. Okei, venataan täällä niin pitkään. Antaa se bovata. Sarvit loppuu, niin kyllä se sitten. No, tämä on kyllä niinku ykkösluokan Jonne. Come on! Älä kuole. Otetaan se 2v1. Hyvä. Oliko sillä kivimiakkaa? En chattaa se. Oliko sillä toista? Hei muuten tuu nopea tai sun happi loppuu. Joo, eiköhän tää oo aika ehtis. Koska nää yks tiimiilmässä. Joo, sait sä nyt paremmin haluaa? Sulla sain. Vitsi mä menin just tuon sun roskakamaa.
Hei, mä heitin sulle ne housut tossa. Ottakaa ihan pieni hetki. Backi. Missä oot? No älä, onko se yksin oleva, toi Andreas? Jos on se tiimi, älä haasta. Koska... Paljon sulla? 3? 30. Niin. Mä käytän... mä näin varmaan, mulla on kai joku 8, 5, jotain sinne päin. Mä tykkään... Hei, täällä on tää bananatiimi. Mennään bananatiimiin ja se... Mä näen bananatiimi. Voi vitsi. Mä tapoin se TNT:llä sen toisen. MLG. Toi oli varmaan hienoin tappo ikinä. Ei sentään. Ehtisinköhän mä enchanttaa sen Timo Miakan? Nyt mulla on muuten lagi ihan vitsin paljon. Hei, tuu spavnille. No mä en ole kyllä lähelläkään spavniin, mut mä tuun sinne, koska tarvii apua tän yhden miehen kanssa. Koputus hoitaa homman kotiin. Mä oon täällä keltaisilta lipuilta sieltä alhaalta Vesikylästä tulossa. Mulla on niilovit tai 4 hotaa, mutta hei mennään just. Mä oon täällä, niilovit. Spellasta. Joo. Mä tulin auttaa. Mä sain siitäkin tapa. Hehe. Ota se ne Timo housut, mä en tarvii niitä. Mulla on Timo Miakka. Puu. Joo, ei me voida kustaa tätä, meillä on niin kamat. Ei tapeta. No tapetaan se, ei tapeta sitä aseella. No come on. Se kun pitää tappaa sen, niin sitten se pitää laittaa, vaikka se tapaa sen, niin sit saa kaput hoitaa hommaa. Okay. Pihveä. Joo, vedetään pihvi. Tai jollain Eiku, ota tää paistettu pihvi. No aloitetaan DM. Mulla on DM-jakka, niin ei se voi voittaa tätä. Vaikka en mä halunnut tätä niinku kovaa. Ei tapeta vielä. Tai älä hakkaa sitä aseella. Jos se fighttaa, niin pihvikombo. Okei, mä oon Ei. Mä menin vielä DM-jakaltas lopussa. Nyt tosissaan. Moi.